Siinä menee kuulkaas aikaa ja vaivaa. Tää on vaan niin liian hauskaa. Thank you.
mielenkiintoisen. Ei, kun se on Tech Priest. Sillä oli servoarmi. Siitä löytyy haulikkuun. Terminaattori taas. Otin vähän osumaa, mutta eihän se Space Marinea haittaa. Tänne mä en halunnut. Cap hold drone, tämä on. Ihan romuna. Varmaan
Aa, triplas maat. Vähän kutitti selässä. Tuolla uutisella on jotain mielenkiintoista. Power cableit. Okei, eli niitä pitäisi seurata. Okei, siinä on power cableitä. Miks mä käyn nyt täällä tuomassa kaiken? Ilmeisesti en. Huonoon kuntoon. Kiertoreitti. Voltit alkaa loppua. Mm.
Okei, okay, nyt on parempi. Warp-teinttiä taas täällä. Rating extremis. Joo. Okei, eli tonne ylös pitäis päästä hakemaan tätä avaintaa. Se ei tietenkään onnistu tästä. Vengeance. Tarkoitus.
yllättävän hyvin tuo plasma-ase toimii, niin noita marineja vastaan. Chaos Space Marineja. Okei, sininen avain myöskin. Miköhän tää pitäis pistää? Varpin teinttiä oikealla, että se varmaan saattaa niin tulla, että joo. Tää perinteinen väijytystaso. Mulla on heavy bolteria, mutta... Tämä tuskin on ongelma Space Marinella. Minun ja ensi apulaukun väli. Okei, sillä on vähemmän osumapisteitä, kun se tulee takaisin. Polterin ampuksi. Kyllä kiitos. Heavy Polterikin olisi kiva löytää. Kiitos keisari. Tällä hoidellaan nämä isot jutut.
Jaha. Hyppytesti. Potterissa 28, plasma-aseessa on jonkin verran. Ammustilanne. Kerettiläinen tai ei, mutta noista ei ikinä tiedä, koska ne herää henkiin. Space Marine on tosi vaikeeta tappaa. Terveydet on täysissä. Termis ja champion. Teknisesti ottaen tää on päähenkilö on Ultramariinien kanssa champion. Tai sitten Guardi. Mikä on niinku käytännössä niinku veteraani. Veteraani sissi. Sitä nimitystä nyt voi käyttää. Nää olikin kuolleita. Ei näistä spiriteistä oikein ikinä erota, että miten päin ne on. Okei. Tulisikohan toi hissi takaisin, jos pyytäis? Ei. Tää on oikee sutta. Missähän se keltainen ovi on? Tuolla ei oo mitään. Mitähän täällä on? Heavy Bolterin ammuksia. Aa, tuonne ilta.
saa jättää mitään purkettamasta. Tuli puhdistaa ja näin edespäin. Tää on yllättävän monipuolinen taso sitten loppujen lopuksi. Mutta joo, tältä oikealta mä en ole katsonut. Descent is required, selvä. Tää päähenkilö on muuten Deathwatchin veteraanis. Mä mietin vaan, kun aika monet tosi kovan tason Space Marinit. Niinku Uriel Ventris, ainoa järkevä Space Marini. Niin. On tosiaan ollut Deathwatchissa. Jos multa kysytään, että mikä on paras Space Marine chapter, niin se on... Ei niinku mitään niinku jakoa Deathwatch. Deathwatch nimittäin värvää muista Space Marine chaptereista. Se on Ordo Xenuxen niin Chamber Militia. Siellä ei ole yhtään scoutteja. Niillä ei ole omia, vaan ne saa niinku periaatteessa vapaaehtoisesti chapterit lähettää, koska niillä on parhaat tappelut ja parhaat varusteet. Se on niinku Space Marinien erikoisjoukko, mikä on niinku sillai monta kertaa juustosempaa kuin mitä niinku Space Marinit yleensä on. Toi on! Ai niin, tää oli hyvä aika loppuun. Ampuulla! Okei, sieltä tuli vähän on kaikki ammuksi. Ammuslaatikossa. Ja tarvitaan vähän lisää kyllä. Ei muuta kuin keräilemään sitten näitä. Heavy Potterin ammuksia. Oho, siellä on jotain.
täysissä, niin sitä sitäkin voisi ruveta käyttämään. Tää on vielä hauskempi kuin Duke Nukem. Löytää umpikuja, niin kontemptia tulee lisää. Okei, olisikohan tässä kaikki. Sitten... Tuo oli umpikuja. Tuolla on jotain. Sinne pääsee täältä. Ei yhtään yhteistyötä. Joo, hyvä.